Stipendit. 12. kesäkuuta on Helsinki-päivä. Silloin järjestetään kaikenlaista hulinaa kaupungilla, mutta silloin järjestetään myös lasten katubileet Vallilassa. Tarkkaa tapuu Vallilassa. Vaalilantien ja Vanajantien kulmilla ja siinä lähiseutuvilla. Ja katubileiden järjestäjät Katarina, Karolina ja Jussi täällä kanssamme. Tervetuloa ja hyvää kesäpäivää. Kiitos. Kiitos. Teillä on jonkun verran bileisiin vielä aikaa, katubileisiin. Millä mallilla on nyt järjestelyt ja buukkaukset tässä vaiheessa? No aika pitkällä me ollaan, sori, sillä että viime vuodesta viisastuneena aloitettiin ajoissa ja tiedetään suunnilleen, että mitä pitää olla kunnossa missäkin kohtaa. Että tänä aamuna mulla oli vähän aikaa, että mä hoitelen vähän asioita ja sitten mä huomasin, että no ei mun nyt tässä oikeastaan ole mitään. Tietysti tulee vielä, mutta ei ollut nyt tässä. Tapahtuman järjestäminen, jos mikä on sellainen, että kantapään kautta monia juttuja opitaan. Mutta viime vuonna oli ensimmäistä kertaa lasten katubileet ja minkälainen happeningi se oli? Se oli onnistunut. Et me lähdettiin tekemään sitä sillä, että mä ajattelin, että pienet bileet siihen meidän kesäkahvilan kulmalle ja pari sataa ihmistä. Ja sitten ne sillain niin kuin paisui niin kuin pullataikina, että siellä oli lopuksi Facebookissa oli niin kuin yli 7000 niin kuin semmoista osallistujaklikkausta. Ja sitten me kasvatettiin itse mukaan, otettiin enemmän sitä aluetta niin kuin käyttöön ja sitten pidettiin se semmoisena maanläheisenä sillä, että ei tullut liikaa paineita. Että ne oli semmoiset niin kuin katubileet. No mistä se alunperin se tarve tavallaan syntyi siihen? Teidän piti pitää vähän pienempänä, sitten tuli isompi ja varmaan tosi onnistunut tapahtuma. Mistä se alkuperäinen idea lähti? No alkuperäinen idea lähti siitä, että meidän naapurissa on semmoinen Anni-tyttö. Se on, oli silloin 3- vai 4-vuotias. Ja kun me on järjestetty näitä Vallilan katubileitä syksyisin ja Anni on tykännyt siinä tanssia mukana, niin sitten tuli sitten yksi päivä siinä pihalla sanoa mulle, että Jussi, hei, että voisitko sä järjestää lapsillekin katubileet? No siitä tuli idea ja ajateltiin, että jos saadaan semmoinen vähän pienempi, ehkä puolet siitä, mitä meillä olisi ihmeessä katubileessä, eikä semmoinen 200-300 ihmistä, niin se olisi tosi onnistunut. Ja ajateltiin, että suljetaan tie sitten meidän talon matkalta, mutta sitten se lähti vähän leviään. Annilta tuli siis ilmeisen hyvä idea ja porukkaa löytyi, mutta mitä sanoit, 5000 ihmistä siellä Valtiaralla, niin varmaan on vähän muualtakin tullut lapsia ja lapsiperheitä kuin sitten vaan ihan Puuvallilla alueelta. No ihan varmasti joo, että kyllä näille on ihan selvästi tilausta. Onko tämä sinä fiilis, että ylipäätään lasten tapahtumille on enemmän tilausta tai jotenkin, että eikö niitä siitä aikaisemmin ole ollut, koska koko ajan muuta lapsia tavallaan vähemmän tai syntymys vähenee, mutta tuntuu, että lasten tapahtumat on aika sairaan suosittuja. Jos niitä on jotain skidit-diskoita tai tällaisia, niin ne myydään saman tien loppuun. Joo. Me itse asiassa viime vuonna meillä oli semmoinen fiilis, että niitä on tosi vähän ja että tuntui, että tultiin niin kuin täyttämään aukko siinä kysynnässä tai tarpeessa. Tänä vuonna mä oon vähän enemmän katsonut, että tuntuu, että niitä alkaa tulee, että varmaan muutkin on huomannut, että sitä kysyntää on. Mutta sitten tässä on vielä niin kuin mun mielestä niin kuin meille on tärkeää se, että se on ilmastapahtuma ja ei kaupallinen sillä, että tai semmoisella niin kuin hyvin matalalla profiililla jälleen ollaan liikkeellä, että se on niin kuin kaikille ja se on niin kuin eri sosiaalisille taustaisille ihmisille ja eri maalaisille ihmisille ja helposti lähestyttävä. Eli lasten katubileitä ei periaatteessa voi myydä loppuun, mutta mitään Woodstockin verranhan sinne jengiä ei kuitenkaan mahdu. Niin, no se on ihan fakta, että se alue on aika rajallinen ja tällainen, mutta kyllä me ollaan aika paljon saatu sinne mahtumaan ja tänä vuonna meillä tulee niin kuin entistä enemmän semmoista niin kuin osallistuttavaa toimintaa, että siellä on hienot ohjelmat ja tanssiesitykset ja sirkusta ja musaa ja tällaista, mutta sitten tulee semmoisia, missä lapset voi itse niin kuin liikkua ja leikkiä ja toimia. Mistä te luulette, että se johtuu tavallaan tämmöinen ilmiö, että nyt lapsille on järjestetään tapahtumia ja niillä on paljon kysyntää, koska onhan meillä nyt kaiken maailman festareita, rockfestareita ollut, mutta onko ne jotenkin sitten tavallaan muuttunut, tai onko näiden nyt pienten lasten vanhemmat kokenut jonkun tietynlaisen tapahtuma-ajan, että he haluavat mennä lastensa kanssa tapahtumiin? Että se ei ole enää se, että ollaan lootakin jossain kaljakarsinan perällä, vaan se on tapahtuma, minne voi viedä lapsiakin. En tarkoittanut siis, että teidän tapahtumassa onnes alkoholi tarjontaa, mutta että heillä on sellainen kokemus, että viedään lapsia festareille. No joo, kyllä se varmaan tulee siitä, että vanhemmat käy omat festarinsa omana aikanaan ja sitten mielellään viedään lapset katsoa myöskin. Ja sitten jos se on kerran lapsille niin kuin osoitettu, niin silloinhan se on parempi viedä ne juuri sinne.
Joo, mä luulen kanssa, että jollain tavalla se, että lapset on enemmän sisällä ja enemmän niin kuin kaikkien laitteiden äärellä, sillä niin luo semmoista niin kuin tarvetta sitten niin kuin aktiivisesti lähteä perheen kanssa ulos. Ja sitten tietysti odotetaan, että sielläkin on jotain kivaa ja sen takia nämä tapahtumat vetää. Kun te suunnittelette lasten katupileiden ohjelmaa, niin miten sitä suunnitellaan nimenomaan lapsille muutakin kuin, että joo, pelle pitää saada eikä välttämättä sitä kaljakarsinaa siihen pääpaikalle. Mutta millä mielin te lähdette niin kuin lapsille nimenomaan suunnittelemaan, koska te olette aikuisia ja me olemme aikuisia, eikä mulla ole hirveästi tatsia siihen, mitä 5-vuotias haluaisi nähdä ja kokea. No, mulla on siihen varmaan semmoinen 45 minuutin pituinen vastaus. Mä voin yrittää pitää sen lyhyenä. Mä ajatellaan ensinnäkin laatua, että se on ykkösasia siinä. Ja sitten sellainen, mitä on huomannut, kun on itsellä on paljon lapsia. Ja semmoinen, että lapset tykkää pitkälle samoista asioista kuin aikuiset. Ne tykkää musiikista ja tanssista. Että sen ei aina tarvitse olla nimenomaan räätälöity lapsille. Kiva juttu voi olla myöskin. Esimerkiksi mun mielestä sirkusesitys on hyvä esimerkki siitä, että se toimii yhtä hyvin aikuisille ja lapsille. Että se, että se ei ole niin kuin, me ei katsota lapsia alaspäin, vaan ikään kuin semmoisina niin kuin samanarvoisena yleisönä kuin mitä aikuisyleisö olisi. Ja sitten se laatu siinä ja sitten semmoista asiat, mitkä meistä itsestä on kivoja. Että se on mageeta, kun järjestää, niin voi tehdä oman maun mukaan. Niin ja tärkeää on nimenomaan, ettei aliarvioi lasten niin kuin kykyä hiffata asioita. Ja monet jutut on sellaisia, että niin kuin vaikka ajat muuttuu ja kaikki, niin kyllä jotkut vetoavat asiat, niin kuin just sirkustouhut, kyllä ne kiinnostaa ihan vuosikymmenestä toiseen. Niin ja varmaan se lasten tavallaan sen aitous, että uskalletaan heittäytyä siihen tanssiin ja lauluun ehkä helpommin mukaan, niin sitten kun sitä tehdään, niin se on kivaa yhdessä, kun sitä tehdään. Joo. Nimenomaan. Joo, ja se tietysti myös, että sitten totta kai ne lapset tulee sinne niiden vanhempien kanssa. Eli se kai jollain tavalla myös määrittelee sen, että sen pitää olla kivaa myös niille aikuisille, vaikka sen lapsille etupäässä. No te olette hakenut Helenin kaupunkienergian stipendia. Mitä tällä rahalla tehdään, jos se tulee teille? Kyllä me maksetaan laskuja. No se menee niin kuin näin. Tässä on pitkä lista, että siinä on esiintyjät, vessat ja muut just järkkärikulut ja tällaiset. Ja me ollaan sillä rohkeasti pikkasen ylitetty meidän budjettia. Jos me saadaan se, niin sit se menee tasan. Okei. Lasten katubilet siis Helsinki päivänä 12. kesäkuuta Puuvallilassa. Yli huomenna perjantaina on tuomionluvun aika. Silloin on raati kokoontunut ja julistetaan kaupunkienergiaa stipendivoittajat. Oikein paljon kiitoksia Karina ja Jussi, että pääsitte vieraaksemme. Kiitos. Ja kaikkea hyvää Kiitos. Teille vielä tähän loppurutistukseen ja sitten 12. päivä todella Puuvallilaan. Ja hienoa, että järjestätte nimenomaan lapsille tapahtumaan. Joo, kiitos. Kiitos. Kaupunkikulttuuria tukemassa. Helen.